Kalle Parviainen on 1982 syntynyt KuPSin kasvatti. Hän siirtyi Valkeakosken ylpeyteen kaudeksi 2006. Parviainen aloitti uransa keskikentällä, mutta pelipaikka on sittemmin muuttunut hyökkääjän kautta keskuspuolustajaksi. Kaudella 2005 Kalle teki 11 maalia KuPSin riveissä hätyytellen liigan maalikuninkaan paikkaa. Parviainen debytoi Suomen A-maajoukkueessa toukokuussa 2010 Puolaa vastaan pelatussa harjoitusottelussa. No kyllähän se tuntui tosi hyvältä. Tosi hyvältä, että tosiaan on ollut paljon loukkaantumisia ja muuta. Ja nyt pääsi koittamaan sinne pelaamaan, että oli kyllä tosi positiivinen peli. Hän pelasi täydet minuutit Markus Heikkisen rinnalla ja sai kehuja sekä päävalmentaja Baxteriltä että toppariparitaan. No en minä itse pitänyt sitä mitenkään niin hirveän hyvänä pelinä, että ihan perussuhteellisvarma peli, että ei, mentiin aika varman päälle, että pyrittiin vähillä riskillä menemään ja se suht hyviä nyt. Kaudet 2008 ja 2009 olivat polvivaivojen sävyttämiä. Pari vuotta on mennyt ihan piloille polvivammeen takia, että niin kyllä nyt tähän kauteen on paljon odotuksia. Parviaisen mielestä eroja veikkausliiga-otteluihinkin löytyi. No kyllähän tunnelma oli aika hieno, että se nyt ehkä suuri ero veikkausliigaa. Että tietenkin pelaajat on pikkasen parempia, mutta ei pelintaso ehkä ollut kuitenkaan ihan niin iso ero siinä pelintasossa, mitä ennakkoa odotin. Mutta tosiaan se tunnelma oli kyllä ihan erilainen. Tällä kaudella hän on tehnyt jo 3 maalia. Mielenkiintoista on se, että kun Hakalla on tiukka paikka, nostaa Hakan päävalmentaja Sami Ristilä Parviaisen hyökkäykseen. Maajoukkuekutsu oli Kallelle mieluinen. No kyllähän tavoitteet on muualla kuin Veikkausliigassa, että haluaisin pelata jotakin toista sarjaa. Että se on ollut aina tavoitteena, eikä se ole vaihtunut, vaikka on tullut vähän vastaankäymisiä. Toivottavasti joskus pääsisi jonnekin muuallekin pelaamaan. Kukaan ei koskaan voi sun paikkaa. Hakan valmentajalle Ristilälle uusi A-maajoukkue pelaaja Hakan puolustuspäähän on tietenkin mieluinen asia. Joo, kyllä se hieno homma, että Pati suoriutui erittäin hienosti maaottelusta ja se on kunnia-asia aina edustaa Suomea ja on se hieno homma joukkueelle ja pelaajalle itselle. Uskotko itse, että A-maajoukkueeseen murtautuminen pysyvästi on jo pian mahdollista? No kyllä sillä on tosi kovia pelaajia, miettii Pasanen, Hyyppiä puuttunut ja muitakin kovia haastajia niille on, että aika vaikeeta sinne on päästä, mutta toivottavasti nyt vielä pääsis koittamaan. Parviaisen ura on ollut ehdottomasti nousujohteinen. Kausi 2010 onkin suuri kehittymisen paikka, kun vierellä pelaa entinen maajoukkuetoppari Toni Kuivasto.